me ollaan täällä Kopli Haasentsimillä. Ja mitä se, mikä se Haasentsim on? Se on täällä Eestissä tämmöinen kuntosaliketju, 5 salia. Ja tää sali, missä nyt ollaan, niin se on taas vielä tarkennuksen. Tallinnan pahamaineinen alue Kopli ja siellä kaikista hulluin kortteli ja siellä viimeisessä talossa alakerrassa. Mutta silti näkyy ikkunasta ulos. Talossa oli ennen silleen, että vankilasta ja joka paikasta tuotiin niitä, ketkä vapautui. Ja sitten täällä oli noita narkkareita kanssa, asutettiin ja sit nyt on pikkuhiljaa talo on rauhoittunut. Et osa on lähtenyt ilmeisesti uudelle kierrokselle ja sitten on nyt yksityistetty niitä asuntoja. Et, sali on semmoista paikasta, voisi sanoa, että näistäkin on haastattu. Tämä sali uudistettiin nyt 1,5 viikkoa takaisin. Ja uudistus pitää aina tehdä silleen, että jotain muuttuu paremmaksi. Ja täällä oli esimerkiksi ongelma nämä tiskit. Sitten oli semmoinen sekamelska tässä toisella puolella, kaikki vanhoja sohvia ja hyllyjä, missä oli vanhoja lehtiä ja tavarat sikisoki. Jos tiski tehtiin pidemmäksi sen takia, kun nyt piti näkee, että on melkein täynnä kaikkea sekalaista. Tiskitilaa pitää olla paljon. Tässä vielä muutellaan tätä silleen, että on lähtenyt yksi tepperi ilmeisesti pois. Ja sitten tulee yksi sohva, koska kumminkin ihmiset haluaa istua ja juoda rauhassa kahvia tai proteiinijuomia tai mitä tahansa. Miksi ne istuu, kun itse haluaa istua silleen? Huvin vuoksi tai sitten on se, että sä käyt kaverikkaan treenaamassa. Yleensä se, kun tulee ekana, niin odottaa sitä toista, joka on myöhässä. Ja sama on sitten, kun mies ja nainen parit käy yhdessä treenaa, niin yllätys. Mies joutuu istua aika kauan ennen kuin nainen tulee sieltä omasta pukkarista. Ja sitten on kiva, kun pari sohvaa. Tämä on uudistettu nyt niin, että käytännössä kaikki kosteetilat ja laitteet, tiskit, kardiot, kaikki on korjattu niin, että voi seuraavat 5 vuotta ihan rauhassa pitää, ettei tarvii sulkea. Tämä sali olikin kiinni yli 1,5 kuukautta. Mutta jos me nyt verrataan siihen, mitä oli 2 kuukautta sitten ja silloin ennen kuin tämä pistettiin kiinni, niin täällä on parhaat päivät ollut jo 3 kertaa enemmän asiakkaat päivässä. Sekin näyttää sitä, että jos muuten ei saa mistään tai ei ymmärrä mistään mitään, niin silloin ainakin luvut ei valehtele. Se oli kumminkin hyödyllinen. Et suosittelen myös toisille, kenellä on vähän silleen nuhjaantunut sali, että kuuntelee vaikka jotain ulkopuolisten vihjeet ja asiakkaiden, kuuntelee asiakkaiden mielipiteitä, koska kaikki asiat aina muuttuu kumminkin. Ja jos se ei uudistu, niin joku toinen uudistuu ja sit sä katot kartan päätä. Mut tämmöstä on. Me ei kadota. Me jatketaan eteenpäin.